Hei! Lakikoski on Loimaalla sijaitseva lakiasiaintoimisto, joka toimii valtakunnallisesti. Meiltä saat asiantuntevaa ja aina ystävällistä ja lämmintä palvelua. Meiltä hoituu muun muassa niin perunkirjoitukset, perinnönjaot kuin osituksetkin. Lisäksi laadimme erilaisia asiakirjoja, kuten testamentteja, edunvalvontavaltuutuksia ja avioehtosopimuksia. Myös yrityspuolelta saat meiltä osaavaa palvelua, muun muassa sopimus- ja työsuhdeasioissa. Meillä on myös vankka kokemus riita- ja rikosasioiden hoitamisesta. Käy katsomassa Lakikosken sosiaalisesta mediasta tai nettisivuilta tarkemmin näistä asioista.